Pääpäivä podcast! Pada bim pada bum! Vähin käy ennen kuin loppuu. Tänään vietetään perjantaita, huomenna lauantaina pääpäivien pääpäivä ja sunnuntaina kaikki on ohi myös. Pääpäivä podcastin taru loppuu. Kyllä, kaikki loppuu aikanaan, mutta tänään on tosiaan vasta perjantai ja perjantainahan on pakko ottaa. Ja ottamista puheen ollen, niin kutsuttiin tänään todellinen pääottaja tänne meidän haastatteluun, Lasse Saari. Kiitos. Tykkää kyllä ottaa ja antaakin, miksei. Tulit antaa meidän pääpäivä podcastiin tänne tällä kertaa. Suuri kunnia saada teidät tänne studioon. Haluaisin ensimmäisenä kysyä, kuulin tässä jo aikaisemmin päivällä tämmöisestä hissitarinasta. Sillä on mun mielestä hieno aloittaa tämä lähetys. Joo, oli erittäin hieno hissireissu tänään näin. Siinä oltiin lähdössä hissiltä pisteen edestä ja katselin, kun oli treenit käynnissä siinä. Nythän on hyvä tilaisuus päästä jututtaa vähän näitä laskijoita, joita katon todella korkealle ylöspäin ja ihaile heitä ja on valmis nuolemaan heidän käsiään ja mitä vain. Joten löysin siinä sitten semmoisen kanadalaisen tytskyn, tai oikeastaan hakeuduin hänen kanssaan kaksistaan samaan hissiin. Ja sitten siinä vähän petyin, kun heti kun noustiin hissiin ja tuoli kolahti sinne pepun alle, niin siinä sitten Misu painoi toi kuulokkeet korvaa saman tien omasta taskusta ja ajattelin, että onpas väsynyt Pirkko. Ja sitten ilmoitin tästä myös radioon, että erittäin iso pettymys, odotin suuria täältä hissireissulta kaksistaan Kanukki Mimmin kanssa ja sitten siinä vähän aikaa vietettiin radiohiljaisuutta ja koettiin myötätuntoa tätä mun epäonnistunutta tavoitetta vastaan siinä päästä juttelemaan laskijalle ja sit kuitenkin niin tunnelma muuttui siinä puolesvälissä hissireissu erittäin radikaalisti, kun yhtäkkiä Sportikus FM radiopuhelin taajuudelta alkoi soimaan Toni Turun moniääninen Oh Canada, eli Kanadan kansallislaulu, Vahteramaan kansallislaulu ja Mimmi siinä Kristel, hänen nimensä oli, niin repee siinä vieressä aivan totaalisesti ja kattoo mua ja mä punastuin aivan täysin ja oli kyllä jäätävi hissireissu hetkeen, mutta tää sitten onneksi rikko jään lopulta hyvin ja päästiin siihen parempaan juttuun ja sit lopulta kyllä piti radio sammuttaa, kun sieltä alkoi tulee näitä Have you ever done it in ski lift -juttuja ja muita ja koko ajan oli ääniyhteys alakertaan wingmaneille siinä. Huikeeta, voisin veikata, että ton viimeisen kommentin takana on Tom Korolainen. Kyllä, suosittelen siis kaikille tätä samaa taktiikkaa. Nyt kun huomenna on vielä treenit ja kisat, niin ennakkoluulottomasti vaan. Ennakkoluulottomasti ollaan saatu myös palautetta meidän pääpäiväpodcastiin ja haasteltiin siinä vähän tällaisia ennakko-oletuksia ja ihan niinku pilkesilmäkulmassa pientä provosointia puolin ja toisin. Muun muassa haastettiin itseämme ja dissattiin kaikin puolin kaikkia, myös Rinne-ryhmää. Ja sitten haastettiin myös tämä toimistotiimi tekemään omaa podcastia omasta toiminnastaan, kun harva tietää, että mitä siellä tapahtuu kulissien takana. Ja pyydettiin sitten tyttöjä tekemään oma podcasti, että mistä oikein on kyse. Kuunnellaan, mitä tytöillä on sanottavana. No niin, tässä on toimistotytöt, eli Laura ja Lotta. Meidät haastettiin tässä tekemään pieni vastine eiliselle podcastille, kun siitä vähän valitettiin, eli Heffi ja Nönski haastoi meidät, että meidän pitäisi tehdä oma tämmönen vastine. Niin päätettiin nyt sitten kertoa, että millainen tämä meidän työkuva oikeasti on. No tässä tosiaan parhaillaan istuskellaan Audi A4 kyydissä. Minä ratissa, Laura pelkäjän paikalla. Ollaan luottokortti taskussa, jonkun tuntemattoman PIN-koodi. Ollaan matkalla Kuusamoon. Tarjotuksena ostaa takakantti täyteen olutta ja viiniä. Kenties vähän huomisia tarjoiluja. Että tämmöistä täällä pohjalla tosiaan. Niin, että jos meillä on tosiaan tämmönen nokkimisjärjestys, niin kyllä pohjalla ihan hyvä olla. Eipä tässä muuta. Terveisiä vaan kaikille. No niin.
Harva meistä pääsee ajaa Audilla. Todellakin siis hieno saada tämmöistä reality-reportaasia kisatoimiston päivästä, että pääsee tekijät itse kertoa. Niin, mikäs siellä on toisten luottokortteja hinkatessa, niin kyllä tuolla niinku nokallakin käy vähän melkein kateeksi siellä, vaan seistaan hyppyreiden päällä, niin Taputellaan paskaa. Ja- Piirrellään kikkeleitä rinteeseen. Ja nyt tällä hetkellä pääpäivä podcast on se, mitä sen syvin olemus on. Eli sisältöä tulee muilta rukalaisilta tänne. Ja sit on kiva soittaa täällä. Nyt ollaan asia ytimessä. Kiitos tytöt. Huikea juttu, että teitte meille meidän pienen podcastin. Joo, hei, mutta kuulkaa kaikki kuulijat, meillä aikamerkki on taas päällä. Paikallistuutis alkaa olla paikalla ja meillä on meidän TET-harjoittelija Ville Vähäkoitti tällä kertaa äänessä. Saanko mä lukea? Onks tää live? Onks mä lähetyksessä? Rukan DJ on kunnostautunut sekä paskoissa että himokkaissa kappaleissa. Soittolistalta löytyy järjestäensä pornahtavia biisejä ja kyseenalaisia lyriikoita. Pääpäivä podcastin haastattelema Ella Riekkisen mukaan soitetut kappaleet alentavat naisten arvoa ja seksistisissä biiseissä luovat vastakkainasettelua. Toivoisin jatkossa lisää Dada-lifea ja myös hitaita biisejä, toteaa Ella, hörpäten samalla ison kulauksen suosikkijuomastaan omena emättimestä. Toimitus ihmettelee, että Fallosko oli muka kisapaikalle liian härski. Imekää paskaa. Muihin aiheisiin. Spekulaatiot kisan jälkeisistä karonkkaista käyvät kuumina. Aiemmista vuosista poiketen bileitä ei järjestetä toimistolla, vaan juhlatoimikunnan etukäteen järjestämässä tilassa jossain päin Rukaa. Sanomattakin selvää, että voi läikkyä hieman yli. Kiitos paikallisuudesta. Kiitos TET-harjoittelija. Oli. Ihan mieletön TET-harjoittelija. Täytyy sanoa, on käynyt meilläkin tuolla aluerakennusryhmässä harjoittelemassa TET-työskentelyä. Todella kiva yllätys itselleni. Täydet pisteet. Aika mieletön veto. Mulla on käsitys aina ollut TET-harjoittelijoista, että ihan mieletöntä ripulia, mutta aika niin timanttia heitti. Ja jos jotain kiinnostaa, huominen työsää. Mia-Mari Honkanen kysyy, että missä se sää oli? Taisi olla se jakso missä mitä tehtiin tuolla bussissa. Niin Ihmisillähän on erilaisia motiiveita kuunnella näitä lähetyksiä. totta, niin ei unohdeta työsäätä. En ole nyt varsinaisesti työsäätä tarkastanut, mutta jos oikein olen ymmärtänyt, lunta ei sada. Mutta sää on 0 ja -3 asteen välillä. Eli aika semmonen kiva. Illalla saattaa tulla vähän märkää. Se voi olla. Jos edellisvuosien ilmastomuutokset pitää paikkansa tässä viikon edetessä. Joo. Hei, mutta mennään pienelle mainoskatkolle tässä vaiheessa. Välillä mä mietin. Sometimes I think. Maailmancup ensiapu. Maailmanluokan puuhastelua. Maailmancup ensiapu. Lapsuudessa tuli katsottua sellaista sarjaa kuin Teletapit, niin nyt on aika niinku asia ytimessä tässä ensiapuporukassa. Että siellä löytyy tiivitaavia ja hipsua ja ei ole niinku meno ihan kovin tällaista aktiivisinta. Mutta silti saatiin meidän Red Devil Mikko Laitinen pelastettua. Oli huikea koekanini ja saatiin se sieltä varmaan siihen 10 minuuttiin suurin piirtein alas. Niin, Allanokan pojat veti pohjat kuitenkin tähänkin harjoitukseen. Pelastusharjoitukseen siis. Ja tänä vuonna Rinne on kuitenkin vähemmän jäässä kuin viime vuonna. Viime vuonna luonnehtisin EA-porukan toimintaa kevyeksi farssiksi. Siinä ei meinannut piikkikorot pysyä jalassa, mutta se siitä. Eiköhän me tänä vuonna Hei, pelasta. nyt anteeksi, mun on pakko keskeyttää. Nyt on linjat taas käy kuumina, mutta nyt meillä on soittoja myös erikoislinjalla, nimittäin Race Direct on puhelimessa. Voi vittu. Tää puhelu on pakko ottaa. ottaa, niin. Tätä ei uskalla. Hei, ollaan nyt kaikki hiljaa, että mä oikeesti jännittää. Karpataan. Noniin.
this is Niklas von Pikkelsen, the race director. I just wanna tell that I came yesterday. The course was good, everything was good, but there was a big safety problem. When you look the course from down, you see the light on the right corner. There wasn't two red big safety soft things. Why was that? That is a safety risk. There were those stupid volunteers laughing at me. Sometimes I think they really can jump in 25 meters. I'm so horny. Anteeksi, kiitos. And thank you, race director. Thank you, Niklas. Kiitos race director. Tätä puhelua en ollutkaan aikaisemmin kuullut, mutta vissiin olin täällä viitattiin kuitenkin tähän, kun tänään käytiin sitomassa patjaa 45 metrin katulampuun, jos joku sattuu just sinne pomppaamaan tai yrittämään jotain terroristi-iskua, niin hoidettiin se homma pois alta. On myös saattanut vaikuttaa, kun kuuntelin tätä haastattelua, noi kisa DJ:n soittamat biisit on saattanut sekoittaa race directorin pään, kun kuuntelin tätä viimeistä loppukaneettia. Joo, toi on täysin totta. Tossa kun on, varsinkin rinneryhmä on kun toimettomana ollaan päivästä toiseen tuossa rinteessä ja tumput suorana seistään. Hierarkian huipulla. Nimenomaan. Ei, mutta niin kuin Saul Niinistö aikanaan sanoi, niin vastakkainasetteluaika ohi nyt. Niin, DJ soittaa kohtuu kyseenalaisia biisejä. Niin kuin uutisetkin mainitsi, niin jos on oikein ymmärtänyt, niin kuitenkin ikärajaton tapahtuma on kyseessä. Ei ole K18 tapahtuma. Myös jonnet ovat tervetulleita. Kyllä. Tämä on niin huikeeta, että rakensimme sinne ison penniksen sinne rinteeseen ja se oli kaikille liikaa. Se, niin kuin siinä kohtaa ei huumori riittänyt. Sitten tilattiin DJ paikalle ja hän voi soittaa sitten taas niin kuin aivan tällaista suihiottomusiikkia päivät pitkät siellä rinteessä. Niin... Kannustavaa suihiottomusiikkia. Ja vastaavanlaisia biisejä tuli vähintäänkin 4 peräkkäin. Ja tämä oli niistä se 4. Ja otetaan pieni ääninäyte, mitä DJ meille laittoi. Semmosta. Siinä oli kiteytettynä. Honey. Fuck me. Ei voi Veikkosta siellä tuli aika niinku pornohtavia biisejä. Ei mitään järkeä. Mutta ei ole ihme, että niinku mielikuvitus, jota muun muassa Anna Salo taisi paheksuu eilisessä lähetyksen uutisten perusteella. Ei ihme, että se niinku tarttuu rinnetyöntekijöihin esimerkiksi, jos tämmöistä niinku kuuluu korviin päivittäin. Täytyy toivoa, että myös laskijat lähtisivät siihen mukaan. Ehdottomasti, ja tämmöisten biisien tahtin on kiva tulla kumpuja pitkin. Nyt kun meillä on tuplajaksosta kyse, niin mennään nyt uudelle mainoskatkolle. Cocktail. Juomatta paskaa. Välipäivä. Vitusti yliarvostettu. Me, so horny. Fuck me. Välillä mä mietin, että tuuks mä tänne studioon vieraaksi. Nämä mainokset vaan niinku tuhoaa meidän lähetyksen tällaiseen arvoon. Laskee niinku leimääntö jälleen kerran. Siis hyvä nää tekee Suomen nuorisolle, että juotetaan tätä omenaemätintä ja muita tuotteita ja kuunnellaan näitä fallosbiisejä, niin
Joo, mutta kunhan nänne ei Kyllä ole Jonne missään, tykkää. Miten se Rinteestä pakko mainita? Aina tulee nämä kuuluisat komennot ensin radiopuhelimeen. Course is now open. Course is now open. Race was good, but the terrace was bad. There is 4 minutes left for the training. Yes, and then we meet in the Finnish place. All coaches there. Viittaamme siis Jukan ralli-englantiin. Mun mielestä Suomi tunnetaan ralli-englannista ja sitä mainetta on syytä pitää yllä. Kyllä, tänään itse asiassa kuultiin yhdeltä siinä vieressä niissä isossa hyppyrissä olevat venäläiseltä, kun vähän selkä tärähti siinä, niin Mikko Laitinen oli kuullut tämmöisen kommentin, ollut heti tömähdyksen jälkeen, että APTS! Off Timo. Off Timo. Näitä kuunnella myös Venäjällä. Varmaan ymmärtää kaiken, mitä viereisellä radiolla sanotaan. Joo, mutta eilen oli myös pikkujoulut ja hyvin rauhallinen meininki oli pikkujouluissa. Pukki ehti käydä ennen kuin päästiin podcast-studiosta sinne paikan päälle, mutta jatkot lähti jonkun verran myös Verstaassa ja jonkunasteinen myös TET-harjoittelija Roope niin kävi myös homohytissä jakamassa elämän viisauksia. Niin, Mitäs kävi. viisauksia sieltä tuli? Mä en ole näitä kuullutkaan. No, Roopen elämänviisaudet kiteytettynä, pahoittelut. On nyt etukäteen Ella Riekkinen. Puhumme taas alkoholista. Vaihda kanavaa nyt, koska Roopen viisaus kuuluu kutakuinkin näin, että turha lopettaa juomista nyt, koska Verstassa jatkuu bileet. Kyllä, nehän jatkuu Roopen osalta 3 minuuttia. Oikeesti. Glögilasia juusto saatiin käteen ja... Ja siis punainen lankahan tässä oli se, että mitä pidempään jatkaa juomista, niin sitä helpompi seuraava päivä on. Itellä niinku hämähäkkivaistot alkoi niinku säkenöimään sillä kohtaa, että tähän kelkkaan mä en ehkä välttämättä hyppää. Ja Roope oli myös sen näköinen, että varmasti oli tosi helppoa aamuisin sillä kohtaa. Toi viisaus, millä lähittää, se kyllä voi vahvistaa sen, että todella pitää paikkansa. Mut Roope aamulla kuitenkin näytti yllättävän freshiltä ja aamupalalla oli tarjolla minttua. Kyllä, salainen ystävä iski juuri oikeaan aikaan. Niin ajatus oli niin timanttisen hyvä, että siellä tuli noin 8.45 minttulasi pöytään ja Roope se ilomielin sitten kiskoi huiinsa. Näin se on. Nähtävä. Yksi juttu tuli mieleen, mikä on aivan pakko kertoa. Meidän rakas Suomen ruotsalainen Henrik Wenman. Olen hänen työparinaan tuolla Alanokalla ja oli Myös Asia Penttinä tunnettu. nimenomaan sit siellä tunnettu Asia Pentti. Oltiin siinä Alanokalla, valvottiin miten harjoitukset etenee ja meillähän on nämä puhtaat suomitakit päällä ja sitten tuli venäläinen laskija ja just ennen hyppyriä flamas siihen hyppyreiden väliin ja ei sattunut yhtään mitenkään, mutta varmaan harmitti, niin jäi hetkeksi aikaa makaamaan siihen maahan ja sen jälkeen Venman ampui hänet. Hän totesi vaan, että näimme talvisodassa. Suomen ruotsalainen toteaa näin. Täämme talvisodassa. Mutta meillähän, niin kuin jotkut kuulijat on varmaan jo huomannut, niin on ollut kyseessä tuplalähetys. Eli siis tässä on yhdistetty niin päivälähetys kuin iltalähetys yhdeksi lähetykseksi. Eli niin kuin tänä perjantai-päivänä ei lupauksia petetä, eli 2 lähetys tulee samana päivänä. Ja voisimme ottaa tähän haastattelun loppuun vielä
Lasselta muutaman terävän kysymyksen. Tunnetko konseptin? Tunnen konsepti. Olen valmis. Loistavaa. Ja ensimmäinen sana lähtee Hefiltä. V niin kuin verikosta. Vestas. Crocktail. Miksi ei? Pirtti Cafe. Perkele! Ja verki klöki. Yllätyskänni. Käyt siinä muun muassa Alanokan todella suositun voimasanan perkeleen. Mut mieletön sana. Kannattaa siellä kotikonnuillakin koettaa sanaa. Maistella Kyllä. vähän suussaan Siis ja tuo energiaa paremmin kuin nämä Energy Comit. ottaa siitä joku pyykinpesukone kantoon ja huutaa vaan täysin, että perkele ja tuntee se adrenaliini ja nostaa pyykinpesukoneen ilmaan ja kantaa sitä 100 metriä ja tuntee se voima. Tässä vaikka minne vaan. Kisatoimistoon, rakennusryhmään, rinneryhmään, muille puuhastelijoille, niin huomisen päivä työvinkki. Kyllä. Mutta hei, kuulkaa. Meillä alkaa olla lähetys pikkuhiljaa purkissa. Ja muistakaa perkele. Muistakaa... Mitä me nyt muistaa? En mä edes keksi mitään sanottavaa. Kiitos kuuntelijat. Tupla lähetys on taas jotain ennen kuulumatonta pääpäivän podcastissa. Ja ei enempää eikä vähempää. Huomenna elämme pääpäivien pääpäivää. Totta munassa. Edelleen ollaan siis huipulla. Ja lupauksia ei petetä. Huomenna tulee 2 lähetystä, Niin kuin tänäänkin. kuten tänään. Kuten tänäänkin. Sunnuntaina tulee vain 1 lähetys, mutta ei mennä asioiden edelle. Ei. Huomenna keskitytään kaikki energia huomiseen. Eletään hetkessä. Joo. Skarpataan huomiseen. Hyvät naiset ja herrat, tämä oli taas Pääpäivä podcast. Pääpäivä Pääpäivä podcast!